Moikka kaikki ja tervetuloa uuteen videoon. Ja mä en ymmärrä, mihin tää syksy oikeasti menee, koska taas on uuden bujo-videon aika. Mä oon nyt tästä lokakuun bujo-teemasta tosi innoissani. Mun mielestä siitä tuli jälleen kerran hienoin teema ikinä. Ja mä toivon, että te ootte yhtä innoissaan siitä myöskin. Mä jouduin tässä ehkä vähän eri lailla haastaa itteeni mitä yleensä. Mutta se on ehkä tässä bujoilussa just parasta, että sä vaan kehityt oikeasti tekemällä tätä. Ja mä saankin itse asiassa aika paljon viestejä, missä sanotaan, että mä en oo yhtään hyvä piirtää tai mä en osaa tehdä noin hienosti kuin sä. Niin oikeasti ei se haittaa yhtään, jos susta tuntuu alkuun tää tosi hankalalta, koska niin tuntui mustakin. Ja te tuuttekin itse asiassa loppuvuodesta näkemään sit semmosen kokonaisen flip-through-videon, kun mä käyn mun koko bujon vuoden takaa läpi. Niin te tuutte näkee, että mullakin on ollut ihan jäätävä kehitys, koska esimerkiksi mun tammikuun bujo, siis se oli jotain niin järkyttävää, niin viimeistään sitten kun te näette sen, niin te ymmärrätte, että oikeasti kaikki aloittaa jostain ja tekemällä kehittyy. Mutta ennen kuin mä pääsen näyttää tämän lokakuun teeman teille, niin on tietenkin yksi juttu ensin, eli teidän omien versioiden näyttäminen. Ja oikeesti tää on vaan niin ihanaa, että musta tuntuu, että joka kuukausi mä saan vaan enemmän ja enemmän kuvia noista teidän lähettämistä versioista. Ja mä tuun joka ikisestä kuvasta ja viestistä niin iloiseksi. Mä en voi käsittää, että mä oon oikeesti onnistunut inspiroimaan teitä joko aloittaa bujon ihan kokonaan tai luomaan niin hienoja aukeamia ja sivuja, mitä te mulle lähetätte. Mä oon niin iloinen ja kiitollinen oikeesti niistä kaikista. Ja mä toivon, että mä sain tai muistin laittaa tähän nyt ne kaikki, mitä mulle lähetettiin, koska niitä on tullut oikeesti nykyään aika monta. Ja mä oon joutunut tekemään semmoisen päätöksen, että mä näytän tässä vaan ne, mitkä on siitä mun viime kuun teemasta tehtyinä, koska mulle lähetetään paljon kuvia myös ihan teidän oma keksimistä teemoista, ja niitä saa lähettää. Musta on tosi ihana nähdä teitä, ja mä saatan saada itse myös inspiraatio teidän teemaideoista mulle, niin se on mahtavaa, että te lähetätte mulle myös niitä. Mutta jos sä lähetät kuvan siinä mielessä, että sä haluat saada pienen shoutoutin tässä mun videossa, niin silloin lähetä mielellään aina sen mun edellisen kuukauden versioita. Jos mä nyt sain tämän sanottua oikein. Niitä voi tosiaan lähettää direktissä. Rosa Draws on siihen paras kanava, siellä mä saan vastattua niihin varmasti parhaiten ja mikään kuva ei mene ohi, mutta myös siihen Roosa Mononen käyttäjälle pystyy lähettämään niitä. Mun mielestä kaikista hienoin tapa on tietenkin se, että sä ihan otat kuvan siitä sun aukeamasta ja lisät sen Instaan ja tägäät sit siihen sen Rosa Draws tai Roosa Mononen, niin silloin mä saan sen näkymään parhaiten tässä näin. Mutta jos sä et halua jakaa sitä Instaan, sä haluat lähettää se vaan direktinä, niin sekin on totta kai erittäin fine. Mutta nyt näiden perinteisten infopläjäysten jälkeen on aika suunnata katsomaan lokakuun Bullet Journal video. Vaan vielä täältä voiceoverin puolelta. Eli kuten ehkä jo jonkun verran näitte tosta introsta, niin teemana on siis Halloween. Mä en tajunnut, miten mulla kesti ihan super kauan keksiä tää idea. Mä mietin vaan kaikkea sadetta ja kumisaappaita ja ties mitä, mut sit mä hiffasin, että hei, Halloweenhän on lokakuun ihan lopussa. Ja vaikka se ei ole Suomessa niin iso juttu, niin mä halusin kuitenkin ottaa sen mun bujo-teemaksi, koska siihenhän saa vaikka mitä siistejä ideoita. Eli tää mun teema nyt, tätä ei voi sanoa mitenkään muutamalla sanalla, koska tässä on niin paljon kaikkea, mutta tähän kuuluu siis kurpitsat. Täällä on myös noit syksyn lehtiä ja sieniä, mitä periaatteessa näkyy tuossa viime videossakin, mutta nämä on vähän eri tyylillä piirretty. Sitten on tietenkin hämähäkkejä, mitä muuten näkyy ihan supersöpösti myös noissa mun kynsissä. Mä en kestä, miten taitava mun kynsien laittaja Chi on. Nämä on mahtavimmat ja hienoimmat kynnet oikeasti ikinä. Ja sitten tietenkin vielä lepakoita, koska ne on Halloween pelottavia juttuja. Ja sitten hämähäkin seittejä hämähäkkien kanssa luonnollisesti. Ja sitten myös tommosia epämääräisiä tummia oksia, missä on vaan enää ihan muutama lehti jäljellä. Mä sain vähän inspistä yhdestä IG-kuvasta, minkä mä näin siinä mun Rosa Draws-käyttäjällä. Mä voin linkkaa sen tonne alas, mä en nyt yhtään muista sen käyttäjän nimeä, mutta voitte käydä katsoa sen sit sieltä.
Eli mä tein tähän kanteen October-tekstin ja sitten kaarevasti näitä mun kaikkia Halloween-elementtejä. Mä en ole ihan tyytyväinen noihin hämähäkin seittiviivoihin, mitkä menee tohon otsikkoon. Niistä tuli vähän epämääräiset. Ne näytti paljon hienommilta, kun mä hahmottelin lyijykynällä, mutta viiva on nyt tehty ja sitä ei saa pois, joten olkoon siellä. Ei se mua nyt niin paljon haittaa, mutta jos mä olisin yhden jutun saanut muuttaa, tai jos te haluatte kokeilla tätä teemaa, niin miettikää harkinnalla noita seittiviivoja, jotka menee pidemmäs tosta itse seitistä, koska ne ei välttämättä näytäkään niin hyvältä, mitä saattaa kuvitella. Ja teemaväreinä mä käytin Tombown yhtä oranssia väriä ja Crayola Supertipsin tuollaista viininpunasta. Mä koitin etsiä mahdollisimman saman värisen kuin toi mun kynsissä oleva sävy. Ja mä linkkailen tapani mukaan taas muuten kaikki kynät tonne alas, jotta jokaisen erikseen niitä kysyä. Eli jos mietit mitä kynää mä käytän, niin kurkkaa tonne infoboksiin. Ja sitten päästään kuukausinäkymän pariin. Mä kokeilin tässä nyt tällaista uutta layouttia, eli mä piirsin joka ikisen päivän ruudun yksin. Ja siis, mikä työmaa siinä oli, sen takia mä nopeutinkin sen, koska tää video olisi kestänyt ikuisuuden, jos mä olisin kuvannut, kun mä piirrän noin. Mutta mä oon kuitenkin tosi tyytyväinen tuohon lopputulokseen, tosta tuli hieno ja se on tarkoituksellakin tehty vapaalla kädellä noi ruudukot, ei viivottimella, että niistä tulee tommoset oikeasti luonnollisen näköiset, koska mä halusin, että niissä on tommonen rento fiilis ja mun mielestä tähän ei ehkä olisi sopinutkaan, että mä teen niitä viivottimella. Sitten tonne sivuihin tulee kaikkia Halloween-elementtejä, oksia ja lepakoita, niitä tulee näkyy ihan super paljon tällä videolla. Ja tonne reunaan mä tein tuttuun tapaan mun YouTube- ja Instagram-seurantatrackerit. Ja hauska idea, mitä mä pystyin nyt hyödyntämään, kun mä tein tommosen yksittäispäivälaatikko kuukausinäkymän, niin mä pystyn periaatteessa piirtämään asioita niiden alle. Elikkä noi hämähäkin seitit menee ton ruudukon alle, että ne näkyy vain osittain, ja mun mielestä siitä tuli tosi hauska vaikutelma. Ja tänne nurkkaan tulee tää mun perussöpö kurpitsa, missä on sitten vieressä lehtiä ja sieniä ja hämpiksiä. Mä oon tosi tyytyväinen tohon kurpitsaan, siitä tuli mun mielestä oikeasti tosi hieno. Ja ai niin, nyt kun mä muistan vielä sanoa, niin sillä mun Rosa Draws IG-käyttäjällä ei ole nykyään pelkästään bujo-juttuja, vaan mä laitan sinne myös mun opiskelujuttuja, vähän niin kuin Studygram-tyyliin. Mä oon nimittäin innostunut siitä nyt tosi paljon, eli jos sä opiskelet tällä hetkellä tai oot muuten kiinnostunut opiskelujutuista, niin kannattaa nyt oikeasti viimeistään mennä seuraamaan sitä mun käyttäjää Rosa Draws, koska sieltä löytyy nyt about 50-50 Studygram-juttuja ja bujo-juttuja. Ja toinen syy, miksi sitä kannattaa myös seurata, niin on tietenkin se, että mä pidän siellä aina sunnuntaisin niitä livejä, missä mä piirrän aina seuraavan viikon viikkoaukeaman, ja ne on ollut ihan superihania, on ollut niin kiva jutella siellä teidän kanssa, te ootte saanut esittää kysymyksiä, mä pääsen vastailemaan niihin, ja muutenkin on vaan ihana viettää semmoinen about 30 minuuttia teidän kanssa rupatellen. Sitten päästään mun kouluaukeamaan ja tässä hetkessä mä tajusin, että mä mokasin, koska mä kirjoitin school ilman c-tä ja mä en vaan tiedä, miten mä saisin sen korjattua, joten siinä lukee nyt shawl. Erittäin fiksusti vielä tällä kouluaukeamalla, ihan kun pitäisi yrittää fiksukin vielä olla. Mutta hei, kaikilla tapahtuu virheitä ja tää ei ole maailmanloppu. Mutta jos teillä on jotain ideoita, miten mä voisin korjaa ton, niin laittakaa viestiä. Mutta se ei oikeasti haittaa mua mitenkään liikaa. Sitten mä käytin tässä lukkarinkin näkymässä samaa periaatetta kuin kuukausinäkymässä, eli jokainen päivä on yksittäin omassa ruudukossaan. Mä oon nyt tosi innostunut tosta tyylistä. Tosta tuli tosi kivan näköinen. Ja mä sit kirjoitan sinne erikseen mun luennot, PBL, tentit ja muut koulumenot. Tätä mä suosittelen kyllä jokaiselle, joka on tällä hetkellä koulussa, koska musta on tosi kätevää, että sulla on sun lukkari myös sun bujossa, jota sä käytät päivittäin. Ja tähän sivuun tulee mun to-do-lista. Mä vaan halusin kirjoittaa siihen nyt remember, koska mun mielestä to-do ei ole niin hauska kirjoittaa. Ja sinne tulee taas opiskelu, koulu ja kotijutut, mitä mun pitää muistaa tehdä. Ja mä erotin noi sarakkeet tommosilla roikkuvilla hämähäkeillä. Mun mielestä se oli tosi hauska idea. Ja tonne alle tulee mun kurpitsa.
Mä halusin tälle kokeilla tehdä tommosen naaman, mutta mä uskalsin piirtää vaan silmät, koska mua jännitti, että jos se suu pilaakin sit sen koko ilmeen, niin se on nyt suuton pelottava kurpitsa. Sitten on vuorossa Habit Tracker ja Mood Tracker aukeama. Ja mä tein taas tämän Habit Trackerin tolla ruudukkotyylillä, että jokaisella tavalla on oma ruudukkonsa, koska mun mielestä siinä näkee ehkä vähän paremmin, miten se jokainen tapa oikeasti toteutuu, ja mun mielestä se myös näyttää kivemmalta itse täällä bujossa tehtynä kuin semmoinen yksi iso ruudukko. Ja mä en nyt jaksa lukea, mitä kaikkea mä tuossa seuraan, te voitte laittaa sen pauselle ja katsoa, mitä siellä lukee, mutta ne on ihan samat jutut kuin mun viime kuussa. Sitten tonne väliin mä tein tommosen ison hämähäkin seitin, ja siitä mä en onneksi pilannut semmosilla liian pitkillä kiinnikeseiteillä. Ja Mood Trackerissa on tällä kertaa ideana se, että mitä parempi fiilis mulla oli, niin sitä pidempi hämähäkin seitti sieltä tulee roikkumaan. Mä en malta odottaa, miltä toi tulee näyttää sitten loppukuusta, kun se on täynnä eri pituisia hämähäkkejä. Mulla oli viime kuussa se, että mulla olisi ollut stressaantunut, vihanen, surullinen, paljon enemmän eritelty niin mun fiiliksiä, mutta mä olin jotenkin tosi huono miettiä päivän lopuksi, että mikä mun fiilis oikein on ollut, koska mun fiilis vaihtelee niin paljon riippuen päivän mittaan, niin se on nyt vaan joko hyvä tai huono. Sitten päästäänkin mun viikkoaukeaman pariin, ja tässä on teille ehkä uusi layout. Te ette ole nähnyt tätä ennen, mutta mä oon tehnyt tän joskus tyyliin toukokuussa aikaisemmin. Eli noin päivämäärät kiertää tuolleen ympyrässä ton koko aukeaman yli, ja keskelle tulee sitten teemaan liittyvä kuva. Mä en saa tähän nyt jokaiselle päivälle niitä tunteja eriteltyä, miten mä oon tykännyt viime aikoina tehdä, mutta mä halusin ehdottomasti näyttää tällä videolla tän eri tyylin tehdä tän viikkoaukeaman, ettei ne olisi aina niitä samoja. Ja ruudukot erottaa toisistaan jälleen kerran tommoset roikkuvat hämähäkit. Mä oon ihan fiiliksissä nyt noista hämähäkeistä, niin mä haluan käyttää niitä nyt kaikissa mahdollisissa paikoissa. Ja tonne nurkkaan jäi just sopiva tila mun studylogille, eli minne mä aina lasken, kuinka monta tuntia mä opiskelen päivittäin. Mun mielestä sitä on tosi kiva seurata. Ja mä oon saanut aika hyvin tavoitteeksi itselleni, että mä luen aina vähintään 3 tuntia tehokkaasti päivässä. Niin sit jos mulla on joku päivä vaikka vaan 2 tuntia ja mä en jaksais lukea enää, sit kun mä mietin, että mä oon kaikkina muina päivinä saanut sen 3 tuntia, niin nyt sun on pakko lukea tänäänkin vielä 1. Joten se on myös semmonen pieni kierrotapa motivoida itseäni. Ja tohon keskelle tulee tietenkin tuo suuri kurpitsa, mitä on näkynytkin tässä aika paljon. Se sai kans pelkät silmät, koska mä en uskaltanut piirtää edelleenkään sitä suuta sille. Ja tässä mä vähän myös korostin noiden sienien ja lehtien reunoja mustalla tussilla, että se toi vähän ehkä paremmin ulottuvuutta niihin, en tiedä. Ja sitten vikat värilisäykset ja aletaankin olemaan valmiita. Tässä olisi sitten mun valmis lokakuu, ja sanomattakin selvää, että mä oon ihan super fiiliksissä tästä. Tästä tuli ehdottomasti mun hienoin teema ikinä, ja jos sä haluat olla myös mukana tässä Halloween-teemassa, niin sä voit lähettää mulle tosiaan Instagramissa joko Roosa Draws tai Roosa Mononen sun oman version tästä mun kuukaudesta, tai jos sä jopa päädyt ihan lisäämään IGC:n kuvan, niin muista tägätä mut, että mä voin sitten tulla tykkäämään ja kommentoimaan sinne. Kiitos ihan super paljon, että katsoit tän videon. Muista tykätä tästä ja jättää kommenttia, ja tietenkin tilata mun kanava, jos et tosta vielä tehnyt. Oikein ihanaa päivää sulle, ja me nähdään taas seuraavassa videossa. Moikka!